Kilpakumppaneitahan täällä on laidasta laitaan. Tässä muun muassa Jamaikalta Usain Boltin kaveri Fraser McConnell. Se voitti sen ekan kisan silloin Tanskan Nysumissa tämä Fraser ja hän päivitti silloin sosiaaliseen mediaansa, että voitto tuli, niin Boltti jakoi sen. Niillä on 20 miljoonaa seuraajaa, niin kohtuullista näkyvyyttä tulee. Ja hän on nouseva kyky rallycrossissa ja ajanut kyllä todella hyvin kokemukseen nähden, että tässä on JC Race Technicin leiri. Heillä on käytössä täysin top-level-kalusto. Nämä entiset tehdasaudit on heillä käytössä. Sieltähän tulee vanha suomalainen rallilegendakin heti leiristä, Andrea Sandberg. Päivää. Tervetuloa kotikonnuille. Siinä on Supercar Lights-autoja. Ne on vaparikoneisia, siis ahtamattomia nelivetoja. Vähän niin kuin Supercarien harjoitteluluokka, kevyempi versio. Keskimoottorisia, vaihdelaatikko moottorin takapuolella. Tuossa niin kuin näkyy Sadevin teksti siitä. Täysin putkirunkoisia, todella kevyitä autoja. Vaikka ei välttämättä teltta ja huoltokalusto siltä näytä, niin kolminkertainen maailmanmestari Johan Kristoffersson on liikkeellä Volkswagen Pololla, josta mielestäni Andreas Backerud sanoi hienosti siellä Ruotsin kilpailussa, kun juteltiin, niin hän totesi, että toki on maailman paras kuljettaja tuossa autossa, mutta toi auto on myös semmoinen, että hän vihaa sitä sydämensä pohjasta, että se lähtee aina, se toimii niin kuin unelma, että se on väittäisin, että yksi parhaista maailman rallycrossiautoista tällä hetkellä, ja tietysti kuljettaja-autokombinaatio toimii virheettömästi. Suorittamisen taso on kyllä ollut erittäin kovaa. Mä nukun itse tässä matkailuautossa, joka on Vammalan palveluliikenteeltä saatu tähän reissuun, niin saa olla siellä vähän rauhassa, aina rauhoittumassa lähtöjen välissä ja näin poispäin. Ja appiukko sitten on spotterina, niin hänen on etumainen auto, mutta muuten tiimin kalusta tuonne niin kuin julkisivulle päin on kyllä todella hienon näköistä, että meidät on laitettu tänne vähän niin kuin takapuolelle ja tähän tulee vielä Grönholmin pilttuu sitten eteen. Mutta käydään katsomassa hiukan tuon radalla, että miltä rata näyttää nyt kun on hieno aurinkoinen keli ja tässä tämmöistä joutilasta aikaa, niin tutkitaan vähän kanttareita. Kilpailun lähtö tapahtuu tältä linjalta ja lähtösuorahan on pitkä, täysin asfalttia, jonka uskon soveltuvan sähköautolle oikeinkin hyvin, koska se kumimainen pitkä voima sieltä tulee ulos ilman vaihteenvaihtoja, niin mä uskoisin, että me pysytään normisuperkaarien perässä tässä kyllä erittäin hyvin. Sitten ensimmäinen tiukka oikea ja siitä pudotetaan taka sorasuoralle tai käännetään erittäin jyrkästi takaviisto oikea lisälenkille, joka on soraa. Lyhyen sorasuoran jälkeen on kaksi tiukempaa oikeita mutkaa, pitkää vasenta asfalttimutkaa, jossa varmasti tulee oleen oikeen takarenkaan kestävyys yhtenä asiana, mikä täytyy huomioida, että varsinkin tuolla vähän raskaammalla autolla niin ei parane päästää yhtään luisuun sitä ja driftata sitä rengasta pilalle, että tarkka paikka. Sitten pieni suora ja takaviisto oikee, radan toinen sorasuora ja sitten yksi tärkeimpiä mutkia on tämä uudelle kierrokselle tulo, jossa on useissa edellisissä kilpailuissa tahtonut valua vähän vasempaan reunaan tuohon suoralle tulleeseen siellä soralle, niin se syö tosi paljon aikaa, että tuossa on saatava jarru aikaisin ennen tuota mutkaa, että päästään takaisin kaasulle aikaisin ja mahdollisimman hyvä loppunopeus suoran päähän, mutta ainakin tällä hetkellä vielä usko on semmoinen, että sähköautolla pystytään täällä vähän paremmin tappeleen bensa-autoja vastaan kuin mitä Ruotsin radalla, mutta se selviää huomenna sitten paremmin, että mikä on iskukyky.